Ne on kaikki kyllä aivan so worth it. So worth it, koska ei ole mitään niin ihanaa kuin tällainen pikku tuntsu puntsu. Rullaako? Rullaa! Hyvää päivää! Mä ajattelin nyt vaan tehdä tällaisen mukavan postauksen siitä, kuinka ihanaa on olla. Kerta kaikki sen ihanaa on olla raskaana. Ja siis siitä, kuinka oikeasti perseestä tää voi olla. Ei ihan vaan sen takia, niin kuin, että voi tulla tällaisia niin kuin, mielialanvaihteluita, jotka ei ole normaaleita, vaan muidenkin syiden takia. Meillä on tällä hetkellä raskausviikkoja 30 ja 2 huomenna. Loppusuoralla vedetään. Ja mulla on tällä hetkellä henkilökohtaisesti sellainen tilanne, että mä en hirveästi enää pääse ulos kävelemään. Just katsoin itse asiassa, 2 vuotta sitten olin raskaana ensimmäisen tyttäreni, tai siis odotin ensimmäistä tytärtäni, ja tein postin Facebookiin, että siis päivityksen, että kuinka ihanaa on, että olen pystynyt pysymään aktiivisena raskauden aikana, ja tämähän on ollut siis aivan huippu unelmatilanne, koska se oli ihanaa. Kävelin 10 000 askelta joka päivä siihen laskettuun aikaan saakka ympäri kaupunkia. Rakastin jokaista päivää. Oli ihanaa. Mutta tämän raskauden aikana ei ole ollut ihan niin ihanaa. Enkä voi odottaa, että meillä on 2 lasta. Ja sitten ei tarvitse enää ikinä olla raskaana. Me ollaan sitten hommat hoidettu ja tehtävämme suoritettu tämän maapallon päällä. Oi kauhea. No ei nyt ehkä kaikkia tehtäviä, mutta kuitenkin. Näin. Mitäs? Sitten näistä jutuista. Mitkä on ihania, että minkä takia kannattaa ehdottomasti hankkiutua raskaaksi, että saa ihania lapsia? On. Ensinnäkin kiloja tulee tietysti lisää. Kiloja pystyy hallitsemaan oikein hyvinkin. Ja kun hava pitää sellaisen asian mielessä, että ei tarvitse syödä 2 edestä, mitä täällä jankutetaan täällä Englannissa mulle jatkuvasti. No nyt sä voit syödä 2 edestä. No ei voi. Se on se ruisleivän palanen, joka on se ekstra, mitä sun keho tarvitsee. Kuuntele kroppaasi, niin ei tarvitse sitten raskauden jälkeen olla hirveässä tilanteessa, missä on hirveästi tullut raskauskiloja. Mutta niitä tulee joka tapauksessa, ja jos ei ole siihen tottunut, niin se voi olla aika hankalaa. Yhtäkkiä vaan kantaa mukanaan kiloja ja olla tällainen. Minä olen painava ja kaikki on jotenkin. Kun on radikaali muutos niin lyhyessä ajassa kuitenkin, niin se on aika hankalaa. Se voi olla aika hankalaa. Näiden kilojen myötä tulee myös raskausarpia, jotka on aivan ihania. Mulle ei Ellin kanssa itse asiassa tullut, tuli todella vähän. Ja nytten on tullut. Mulla on tullut tänne alamasuun. Navan alapuolelle 2 raskausarpea. En mä tiedä, viitis mä näyttää. Why not? Ehkä mä voinkin. Näkyisikö? Mä en ole varma, näkyykö. Olisiko tuolla? Mutta tosiaan raskausviikkoa on 32, niin katsotaan, miten kamalaksi tämä tilanne koituu. Toto. Mutta, onko auto? Asia ei ole tämän, siis hätä ei ole tämän näköinen, koska tämä on luonnollinen asia. Ja naisilla on raskausarpia ja merkkejä siitä, että keho on kokenut kovia, ja mun oma näkemys tähän on se, että raskausarvet voi olla kauniita, etenkin jos ne on raskauden tuottamia, koska se vaan näyttää sen, miten hienon asian on läpikäynyt ja minkälainen aare on sen päässä ollut, se lapsi. Niin mun mielestä ne on siis kauniita, niitä ei tarvitse peitellä, mutta kyllä mä tuun silti harkitsemaan, jos vaikka tatuoista, niin laitais kiva tatuoinen tänä alavatsa. Katsotaan sitten myöhemmin. Raskausarvet. Pissahätä jatkuvasti. Toto. Jatkuvasti on pissahätä. Toto. Ihan koko aika. Oli ihan alkuraskaudesta. Tokan 3. aikana se oli vähän helpompi. Ja nyt se on taas ihan hirveä. Menee aika pelottaa aurinkoista. Pitäisi juoda koko aika. Täälläkin on niin kuuma tällä hetkellä. Mut sitten on koko ajan pissahätä. Kerran 20 minuutissa, puolessa tunnissa. Ei vaan siis pysty pidättämään. Mä en pysty nyt kävelemään. Sitten on pakko päästä kuselle. Et on tosi kiva. Napissa hädät. Ummetus. Ihan näin suoraan sanoen. Ummetus on ihan hirveän siis ihanaa. Tietysti.
viime aikoina on kyllä itse asiassa asiat ollut aika hyvin, mutta tästä kyllä olen itsekin kärsinyt. Ja sehän on ihan hirveetä. Siis et, ei vaan tuu kakka. Ja sit yrittää katsoa, että syö hirveästi kuitua. Ja siltikään se ei niinku auttanut yhdessä vaiheessa. Se oli ihan hirveetä. Että ummetus. Tämmönen asia, josta yleisesti puhutaan ihan hirveästi ja naiset on hirveän avoimia tämän asian kanssa. Minun mielestäni pitäisi olla niin. Älkää olko ujoja ummetuksen kanssa. Muita asioita pyörryttää helvetisti ja koko ajan. Veren sokeri sekä verenpaine heittelee hinghong ja menee verenpaine alhaiseksi, joka on muutenkin itselleni ollut melko alhainen muutenkin. Ja sit se aiheuttaa sitä, että kun nousee ylös, pyörittää hirveästi, ei tarvii oikeastaan tehdä mitään, kun alkaa pyörittää. Istuu bussissa, liian kuuma, alkaa pyörittää. Ja sit miettii, että voi jumankutsi, kohta pyörryn. Ja se ei ole hirveän kivaa. Mutta se on taas yksi näistä raskauden iloista. Sitten nukkuminen. Herrajumala, ei ole mitään asentoa, jos olisi hyvä olla. Ei mitään asentoa. Nukkuminen on nytten, mulla on tämän tähän sanotaan ainakin third trimester. Mä en varmaan käytä suomesta, että kolmanneksen aikana, eli viimeinen, loppusuoran aikana, raskaudessa, niin Ellinka oli sama, mä en vaan siis nukahda, se on hirveän hankalaa nukkua, ja siis istuminen, mikään ei ole mukavaa, kun sitä tekee tarpeeksi kauan, niin pitää koko ajan vaihtaa asentoa, mutta sitten ei ole ikinä ihanaa. Ja sit vaan on koira-asennos tossa lattiassa sillä lailla. Tää on nyt tällä hetkellä tää kivin asento. Et tosi kiva. Sit vaan hengailee. Peace out. Mitäs tossa tuli mieleen? Noi lonkkakivut. Kaikki kivut. Siis tulee sellaisia niinku lonkkakipoja, selkäkipoja, mitä ei normaalisti oo. Ja ne on ihan helvettiä. Siis aamulla on niin hankalaa päästä ylös sängystä, ettei mitään järkeä. Tässä nyt kun mä istun sohvalla, niin katsotaan vaan minkälaista on sitten tästä päästä ylös. Menee taas, mä nousen sillä ihan vaivalloisesti ja alan sillä lömpsöttää. Kenkien jalkaan laitto, ei mitään chanssia, hirveä hankalaa, menee jalka täältä mahan ympäriltä ja ei vaan. Kiitos tästä tuleva lapsemme, jota tulemme rakastamaan aivan yli kaiken. Tietty. Paha olo. Mulla itsellä oli ollut pahoinvointia ensimmäisen siis siinä niinku alussa, mutta tosi monilla naisilla on, niin se on itse asiassa hyvä merkki kanssa. Mutta mulla ei ollut, eli nyt ainakin on ollut terve siitä huolimatta, että mulla ei ollut silloin pahoinvointia. Tämä raskauden aikana vähän enemmän sellaista niinku huonovointisuutta, enemmän ehkä tai sitä närästyksen kanssa. Kun tämä vauveliini puskee täältä ylöspäin ja kasvaa, niin sit se puristaa ton mahan sillä niinku ylöspäin. Ei pysty syömään läheskään niin paljon kuin normaalisti, mikä on toisaalta ihan hyvä juttu. Ei tossa sillä niinku voi lihottu ihan sikana. Mutta niinku sit se menee närästys. Tuntuu, että kuplat tulee kurkkua ihan hirveä olo. Ja sit toi syömisen kanssa. Kun on tietysti niitä siis himoja, sanotaan sit suomessa himoksi, cravings. Kun tekee mieli kaiken maailman juttuja. Mulla on ollut aika helpot. Tän raskauden aikana enemmän on tehnyt mieli makeeta ja sen semmoista jätskiä. Mennään muuten ostaa jätskiä kohta. Se on hirveän kiva, kun tulee sellainen niin kuin ylitsepääsemätön tarve vaikka imeä jääkuutiota tai pureskella niitä, joka mulla on ollut varmaan kaikista isoin overall näissä kahden raskauden aikana. Se tuntuu ihan nolta, kun saa vaan... Normaalisti mä vihlo hampaisiin. Nyt ei vihlo. Kato! On tässä raskaus jotain positiivistakin. En mä tiedä, liittyy sitä raskauteen, mutta joka tapauksessa. Kivut. Sitten on hitaus. Siis mä oon ihan hirveän hidas. Ja naisista tulee varmaan yleisesti ottaenkin hirveän hitaita kipuihin liittyen. Mut sit muutenkin, kun vaan lyllärtää ja näyttää pingviiniltä, kun pomps ottaa eteenpäin tuolla. Että sillä lailla wait for me. Bussi menee enää edestä ohi, koska ei ole mitään saumaa, että lähdet juoksemaan siihen bussiin, kun maha painaa liikaa. Not a chance. Mantioselkivut, voi että mä niin odotan, että ei tarvitse enää raskaana 2 kuukautta, ja sit pitäisi olla tää homma ohi. Baby brain. Mitä oi, miksi sitä sanotaan suomessa?
baby brain, tämä on aivan todellinen tutkittu juttu itse asiassa, ja se on ihan oikeasti vaikuttaa hormonitasapainoihin ja aivoihin sillä tavalla, että kun on ollut raskaana, niin ei ikinä enää aivot palaa ennalleen. Kelatkaa, miten ihanaa! Ja ihan oikeasti siis unohtelee asioita jatkuvasti, ja on sellainen tosi kivaa. Ja vaan niin kuin siis ei saattaa vaan selittää jotain juttua, yhtäkin unohtaa, mistä on puhumassa. Ihan kokonaan. Että sellaista. Turvatus. Niin, turvattaa koko aika. Kiva. Musta tuntuu, että me ollaan nyt tää niinku naa tällai niinku perusturvoksissa. Mut ei se mitään. Mä oon nyt tottunut siihen. Eikä tää kestä hirveän kauan enää. Niin, ihan sama. Mutta mulle ei onneksi itelläni oo turvannut nilkat, ranteet, kaiken maailman jutut. Mutta monilla näissä turpaa. Bless them. Ei oo hirveän hauskaa. Kengät on epämukavat. Kaikki on epämukavaa. Oh, vaatteiden hankinta voi harrekyyd. Mä en oo ostanut mitään muita raskausasioita kuin nää H&M-topit. Mutta tota... Nää on tällaisia perustoppeja, mitä voin käyttää raskauden jälkeenkin. Mutta ei oo kiva, kun joutuu ostamaan uusia vaatteita ihan vaan sen takia, että 9 kuukautta elämästä suurenee. Ja toivottavasti pinnaa takaisin sinne alkumuotoonsa. Sitten on tämmönen ultimaattinen... Ai niin, noit virtsaputken tulehduksiakin tulee. Hei, nyt taas tällainen ihana tietoisku, joka varmaan hirveästi kaikkia kiinnostaa. Mulla ei ole tämän raskauden aikana ollut yhtäkään. Tämä on tosi ihanaa. Motellinkaan oli... Ja siis niitä tulee tosi helposti. Tuli sillä. Mä sanoin, en mä oo tehnyt mitään, miksi mä oon taas pissatulehdus. Sattuu pissaaminen. Ja sit syö jotain pillereitä siihen. Tosi hauskaa. Mutta sitten tämmönen toinen pissaan liittyvä asia, niin virtsan karkailu. Se on aika yleistä, että kun nainen on saanut vauvan, niin sen jälkeen alkaa virtsan karkailu ja tenaleidit käyttöön. Mulla on itselläni mä oon ihan vähän huomannut, mutta ei oo siis sillai niin kuin pahasti, mikä on tosi kiva. Ja nyt katsotaan, toivottavasti ei tule mitään ihan hirveitä juttuja tämän jälkeen, koska mulla on myös ollut asiakas, joka personal training asiakas, joka ei pystynyt tekemään haarahyppyä, ei mitään pomppimista, vaikka oli ollut monta vuotta lapsen saannista, koska hänellä siis lorahti pissapöksyyn joka hypyn aikana. Tämä näistä. Tässä minun lista raskauden mukavuuksista. Olisi tosi kivaa, jos oot itse ollut raskaana, niin kerro mulle, minkälaista, jos sulla on mitään lisättävää tähän hommaan, tai jos et ollut raskaana ja oikein odota sitä, niin mitä näistä ihanista raskausajan humputuksista odotat kaikista eniten. En tiedä, onko unohtanut jotain, eikä oikeastaan siis kiinnostakaan, koska mä lähden ostamaan jäätelöä. Mutta tosi kiva, kun katsoit tämän videon. Ai niin, ja juomaan tätä vettä. Niin, tosi kiva, kun katsoit tämän videon. Kiitti tosi paljon. Mä oon todella otettu. Mulla on tullut jotain uusia noita tilaajia. Kiitos ihan hirveästi. Ihan kauhean kivaa vaan pölötellä teille. Niin, ja sit mä ajattelin, että mä teen nyt näitä muitakin mun täytyy alkaa laittaa videoita, muita videoita saa, mutta so long, jos et ole vielä, niin subscribe kanava, eli paina tilausnappulaa, ja jos tykkäsit tästä vitskasta, eli videosta, niin paina sitä likee, tykkäysnappulaa. Ja olikohan mun näistä listusta mitään hyötyä kenellekään, en tiedä, mutta jos oot näin pitkälle jaksanut katsoa, niin ihan hirveän kiva. Me lähdetään Ellin kaa jäätelöostoksille. Se on moro! Halusin vielä tähän loppuun selventää asiaa, että... Minulla on ihana peikkotitteli täällä, mutta tämä ei ole asian ydin, vaan se, että ei ole mitään niin ihanaa kuin saada oma lapsi raskauden päätyttyä. Eli kaikista näistä raskausajan kamaluuksista huolimatta ne ovat aivan kaikki sen väärtejä. Halusin vaan selventää, ettei kukaan sitten luule, että mitä ihan tyhmä, miksi sitten tulit raskauksius, et jaksa näitä sietää näitä asioita. Niin jaksan kyllä. Mä vaan tiedän, että mun ei tarvii tämän jälkeen olla raskaa, niin sit mulle ei tarvii enää kauan hetkestä. Mulle ei kauan jäljellä, että tsemppiä niille, joilla on vielä aikaa jäljellä heidän ihanien juttujen kanssa. Mutta ne on kaikki kyllä aivan so worth it. So worth it, koska ei ole mitään niin ihanaa kuin tällainen pikku tuntsu puntsu. Moi moi! Moi moi! Moi moi!